Moi, tulin niskalle. Ja mä ajattelin tehdä tän, kun mä olin luvannut tän, onks mä luvannut? En tiedä. Niin iskän niinku talon esittelyvideo, että mä niinku iskän voisin ihan esitellä. Et millainen tää on, kun mä en oo täällä koskaan tehnyt videota. Nyt on tässä niinku eteisessä. Tällainen. Tuossa on niinku stovi ja tähän, no joo, tällainen lehtijuttu, missä vielä roskii. Ja tässä on peili, mui. Sitten tässä on niinku tällaisia kenkälaatikoita. Ja takit sinne. Sitten on olkkari ja niinku ruokahuone. Tässä on vähän isompi sitten huone. Tuossa on sitten ruoka. Ja täällä on meidän vinski. Lisko. Tällainen. Sitten meidän parveke. Tuolla on tällainen vanha pakastin. Tuli mökiltä mukaan. Meille. Tässä on mun stiika. Jota mä siis niin käytän kesällä. Ja tällainen korkeus. Sitten voitais tänne. Tässä on tällainen todella kapea niinku tällainen keittiö. Tuossa on sit noi. Tällä. Onks täällä muuroja vielä? Tällainen. Musta jääkaapissa mitään hyvää. Ei. Sitten mun ja iskän makuuhuone. Tuossa on iskän sänky. Se ei jaksa koskaan perätä. Tällainen. Tuolla on mun chimppa. Chimppaa. Moi. Näin. Ja vessa. Vähän musta, mutta ihan sopiva 2 henkilölle. Ja tällainen oli mun iskän talo. Eilen kummosempi oikeastaan sitten. Toivottavasti on ihan kiva ja näin edespäin. Nyt mä alan kattoo jotain kanavaa.